lähestytään sieltä asemalta. Asemalta? Niin luvattiin, että mennään vastaan. Siis ketä? No Tatua ja Patua. Montako kertaa sitä pitää teille tolkuttaa? No, jos mä käyn sit siellä apteekissa samalla. Jep. Mirkku, hei. Siihen autoon tuli eilen joku mystinen sellainen... Ei se lähe. Mä sanoin. Turhaa sitä jurrutat, ei lähe, siihen jäi eilen. No niin joo, Lissu, kato, siitä on bensa loppu. Siinä on semmoinen pikkuinen merkkivalo, joka sitä varoittaa. No en mä semmoista siinä nähnyt. No niin justi. No sitten meidän pitää tilata taksi. Ei me nyt ruveta mitään taksia Minä tilaan. Tatu ja Patun takia. Ne on Outolasta. En tiedä, miten täällä pitää toimia. Saisko taksin? Lissu! Ethän sä... Hei, Lissu! Et sä nyt oikeesti taksia voi tilaa. Hei! Arvoisat matkustajat, bästa passagerare, tervetuloa Helsinkiin. Välkommen till Helsingfors. Tuolta radan varrelta kantautui asemalle päin semmoista tietoa, että pari kaveria on tänään liikkeellä Outolasta asti. Se on hieno homma. Tänne on tervetulleita niin uudet kuin vanhatkin kävijät, mutta muistuttaisin, että tää on tosiaan Helsinki. Eli koittakaahan pärjätä. Helsinki! Mahtavaa olla täällä. Tämä kaikki varmaankin liittyy siihen kouluun. Ei kun jouluun, Patu, jouluun. Joulu on kuulemma upea juhla. Mutta mikä se joulu oikein on? Silloin paistetaan hyasinttejä, syödään himmeleitä. Ja laitetaan kanelia kainaloon. Aivan älyttömän mahtavaa. Mutta missä Veera oikein on? Hänen piti tulla meitä vastaan. Ajattelepas, Patu, he kaikki ovat aitoja helsinkiläisiä. Näyttävät erittäin mielenkiintoisilta. Katso. Jäbällä on fleda kuosis. Vaikka se on ihan swaggy. Oisko chufet mitään? Joo, kyllä chufeskulla aina. Jäbällä on siistit plääkät. Joo, skidisti snadit, mut ihan jees. Onpa omituista kieltä täällä Helsingissä. Niin on. Me voisimme Veeraa odotellessa omaksua paikallisia tapoja. Totta. Huomasitko muuten, että heillä molemmilla oli parrat? Se tarkoittaa vain yhtä asiaa. Karvan lisääjä! Anteeksi! Anteeksi!
Mitä jävä? Mitä Fleda? Sväki Zuffe. Pläägä. Loistavaa. Katso, Zuffe! Pläägä! Tää? Anteeksi, että häiritsen, mutta onkohan tämä aito joululahja? No miltä näyttää? Aidolta joululahjalta. Se on kuin ilmetty joululahja. Niin. Muistatko, mitä Veera lupasi meille? Että hänellä on meille yllätys. Jos me hankimme Veeralle joululahjan, silloin meilläkin on hänelle yllätys. Loistava idea. Eli jättiläismäinen paketti, jossa on kaunista paperia päällä. Tästä Veera ilahtuu. Ootteks te ihan pimeitä? Sehän hajoaa, jos sitä tollain vatkaa. Joku tolkku sentää. Siellä oli sisällä jokin yllätys. Jouluisin on nimittäin semmoinen tapa, että tuhmat ja ahneet saavat kasapäin lahjoja. Ihana tapa. Vai oliko se sittenkin kiltit ja anteliaat? Vieläkin ihanampi tapa. No, oli miten oli. Jouluna kuuluu antaa lahjoja. Etsikäämme Veeralle joululahja. Mikä nerokas ajatus. Äiti, me ei ehitä. No tässä on nyt tämmönen ruuhka. Mutta mun pitäisi sinne ehtiä, kun mä oon sopinut niiden kanssa. No niin, mutta nyt on kato joulu. Ihmiset on täällä kaikki yhtä aikaa. Kuinka kauan tässä voi kestää? No en tiedä, mutta kyllä me nyt ennen pitkään. Niin, mutta etkö sä ymmärrä, että mun pitää päästä sinne silloin, kun mä oon sopinut niiden kanssa, että mä menen sinne, niin mä menen sinne siinä aikana, kun mä oon sopinut. Niin, no totta kai, mutta me ei nyt päästä tästä mihinkään. En minä tälle ruuhkalle mitään voi. Mä menen sinne sitten itse. Eihän sä nyt lähde minnekään itse. Veera! Odot, Veera! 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 Hei, mä jään tässä pois. Paljonko se tekee? 16 Joo, Nykytaiteen museo Kiasma. Suomen lahjakkain taiteilija Rafael Angstinen. Joulututkielmia. Ei meillä ole aikaa käydä näyttelyssä. Veeralle pitää löytää se lahja. Ei vaan siinä lukee lahjakkain. Eli hänellä on lahjoja. Anteeksi. Niin. Missä päin mahtaa olla joulutaiteen mausoleumi Kiasma? Anteeksi rouva, veljeni tarkoittaa, missä sijaitsee nykylahjojen messukeskus Kisma. No, sehän on tuossa. Swaggy. Zuffe! Veera, hei. Mitä tää nyt on? Ethän sä nyt yleensä tolleen säntäile. Kato, ei mistään autosta sä et voi lähteä kesken matkaa. Ja jos nyt se on taksi, niin sehän pitää vielä maksaakin. Tai me saadaan poliisit perään. Ei ne enää täällä. No ei, taida olla joo. Ja sehän nyt voisi olla, että ne ei ole ollenkaan tullutkaan. No totta kai ne on tullut, kun ne lupas. niin, mutta jos nyt on sattunut jotain estettä tai on tullut kipeäksi tai jotain, lähdetään me sinne apteekkiin. Salissu sen närästyslääkkeen. Veera! Et voi kato. Pistä takaisin sen. Kato. No mitä? Karvanlisäjän karvasäiliö. Mikä? Karvanlisäjän karvasäiliö. Ja tyhjä. Tiedätkö, mitä se tarkoittaa? No en tiedä. Sitä, että Tatu ja Patolla on nyt parta. Aha, just. Kato. Tää liima on tuoretta. Ne on nyt täällä ihan just äsken. Aivan, kiitos. Äiti kuuntelee. Tatu ja Patu on keksinyt varmaan 100 erilaista laitetta. Karvakone, pipertäjä, aamutoimiautomaatti, maisemakupla, inhokkiruoka ilmaisin. Äiti, Juu.
Martti! Martti! Stop! Seis! Kone seis! Pop. Hei, Martti, No mitä Lissu? onko piparitaikinaa? No saattaa mulla ollakin. Ootko ennen nähnyt tämmöstä linkoa? No en Tää just on tällaista. Lumivex Wintermaster, 13 heppaa. Kato, kun mä olin niin ylpeä Veerasta ja mä yritin ottaa Instaan siitä kuvaa. Joo. Se meni ihan päreiksi ja pipariksi. Murusiksi. No se joulupukkipipari musertu. Niin, että jos sitä taikinaa on, niin mitä sitä makuuttamaan siellä pakkasessa? Joo, mun pitäisi ne Lahtisten lumityöt hoitaa niin kauan kun ne on siellä Teneriffalla. Mä oon luvannut sen tehdä. Mutta kun Veera ja Mirkku on nyt kaupungilla, mun pitäisi saada ne tehtyä ennen kuin ne tulee takaisin, niin jos tässä mennään... No sit täytyy lähteä heti. Jes, nyt se uuni päälle. Minä haen sen taikin. Jes. Niin vai onks se niin? Ei, kato, silloin me menetetään koko se sorkan muoto. Eiks niin? Ei, kyllä sen pitää olla suora sen sijaan. Jos mä katson täältä kauempaa nyt, ei, se on ihan vinksi vonksi se koko possu nyt. Pitää nostaa täältä. Kato, hän katsoo pohjoiseen, eikö tämän me ollaan nyt puhuttu jo. Jos mä katson täältä ei. Siinä on joku sellainen surullinen hahmo nyt, mikä mä haluan siitä kyllä pois. Kun sehän on ylpeä possu. Katso, itse tosta. Se sika suoraan nyt. Oletteko te se taiteilija, jolla on lahjoja? No, tiedä siitä. Mut niinhän ne sanoo. Ja olenhan mä esimerkiksi tässä mun kriisipuuroteoksessa niin aika ainutlaatuisella tavalla saanut tuotua yhteiskunnan. Siis onko teillä lahjoja vai ei? Siis mitäs te nyt oikein haluatte? Katsokaas, kun meidän pitäisi löytää lahja meidän hyvälle ystävällemme Veeralle, niin josko teiltä liikenisi vaikka vain yksi? Siis oletteko te jostain lehdestä? Häh? Kriisipuuro. Ei hätää. Me hoidamme tämän. Mikrokuitumies! Kapteeni Moppi, uusiksi menee siivousoppi! Swaggy. Sufe! Onko nämä samanlaiset? Onko tämä samanlainen kuin tämä? Joo. En tiedä, Mitä? olisiko tuo pää ja käden suhde vähän... Siis pää ja käden suhde, Herran Jumala. Ei, kyllä se on mainio, se on perfect. Nyt haisee valhe, mutta uskotaan. Pannaan uuniin. Meneekö uuniin? Saa mennä. Se on siellä. Taitaa olla tärkeäkin pipari. Päätyy Linnanmäelle. Sinne rakennetaan Suomen suurin piparitalo ja Veera osallistuu siihen. Missä? No niin, mites? Osaatko sokerikuorutetta vääntää? Ei ikävä kyllä kuulu repertuaariin. Moikka. Hei, ja minä tässä. Missä te olette? No tässä nyt ollaan Kiasman tuntumassa karvan lisäjän karvoja etitään täällä. Hei, täältä löytyi taas. Kivaa. Ja sitten ihan sullekin vaan sellainen tieto, että Tatula ja Patula on nykyään parta. Oho, siis ootte sitten nähnyt ne? Miten me oltais voitu ne nähdä? Niin, mitenkään Voi, nehän on semmoista lasten hölötyksiä. Ne on Veeran mielikuvitusta. Niin justiin. Se alkaa olla niin iso, että me voitaisiin aivan hyvin sanoa sille, että tää ei... Onhan se nyt ihan selkeä rikos. Mikä? No se, että tärvelee toisen habituksen. Kato nyt, mähän näytän ihan hirveältä. Jaha, kuka tämän rikoksen suoritti? No toinen oli tää mikrokuitumies. Ja sitten oli tää kapteeni Moppi. Mikrokuitumies? Just niin, ja sitten kapteeni Moppi. Hei, anteeksi, minne päin ne meni? Jonnekin tonne päin ne ampas. Ja kovasti olivat lahjoja vailla. Okei, kiitos.
Kai sä ymmärrät, että mä olen itsekin taideteos. Pystytkö sä ymmärtämään sen? Äiti, mennään! Niin. Odota nyt. Veera, hei, nyt mun pitää lopettaa. Sori. Moi. Oi, katso. Onpa se kaunis. Onko tuo Spider-Man? Ei ole. Tuohan on aivan selvästi Joulupekka. Ei vaan pukki. Joulupukki. Aivan, joulupukki se on. Aivan, ja noita koristellaan. Kyllä. Ostetaan Veeralle tuollainen. Loistava idea. Viedäänkö 1 vai 2 koulujumppia? Joulupukkia. Kyllä 1 riittää. Otetaan tämä. Tämä otetaan. Patu, ei. Isi, Niin? onks noi tonttuja? Jaa, mä en osaa sanoa. Mitä ne tekee? Onpa siirtynyt tiukkaan maahan. Pukki kaatuu! Kimbe! Voi ei. Mitä? Tämähän on ontto. Tämän täytyy olla keinopukki. Mikä? Keinopukki. Me ei kyllä viedä Veeralle mitään muovipukkia. Aito sen olla pitää. Mutta entä jos Veera onkin allerginen aidoille pukeille? Mitä? Ei muovipukkia. Eihän tämä edes tuoksu miltään. Minä vaadin Veeralle aidon metsässä kasvaneen pukin. Joulurauhoitu. Etsitään aito pukki. Mistä? Tuolta. Entäs keinopukki? Korjataan tämä. Loistava idea. Ei kun koita nyt käsittää. Mikrokuitumies ja kapteeni Moppi on Tatu ja Patu. Rakas, kun on taideteoksia. Täällä on Rafael Angstisen näyttely. Mä luin lehdestä, että siellä on sellainenkin kuin kriisipuuro. Ei sun kanssa voi keskustella. Mitä? Kyllä nyt keskustella voi. Mitä sä nyt tolleen? Totta kai. Semmonen moottoripyörä on vielä ehkä vähän vaikea noin pienelle, mutta ehkä ne muut toiveet. Hyvää joulua, Jasper. Hyvää joulua, joulupukki. Tato, onko tuo aito pukki? On. Pinta on lämmin ja pehmeä. Silmät liikkuvat. Tämä on elävä. Niin nyt. Tuoksu on mahtava. Ei yhtään muovinen. Tämä on ehdottomasti aito pukki. Nyt on, kuulkaa. Kaunis ja tuuhea yksilö. Onko se oikean kokoinen? 185 senttiä. 101. Oikein hyvä. Vähän kapea tosin, mutta ehkä se on hyvääkin, vie vähemmän tilaa. Joo, nyt on kaverit semmoinen. Minä varmistan vielä, ettei tämä vain ole latvasta laho. Mitä? Ei ole. Vaikuttaa tosi vähän kuivalta. Onko näin? On. Hyvät katsojat, joulupukkeja täytyy muistaa kastella säännöllisesti, sillä ne imevät valtavia määriä nestettä. Jos niille antaa vettä joka päivä, ne saattavat säilyä hyvänä loppiaiseen saakka. Seuraavaksi suoritamme ravistelutesti. Näin varmistamme sen, ettei pukin partaneulasia varise joka paikkaan. Seuraavaksi tarkastelemme tutkimuksen tulokset. Ei varissut yhtään partaneulasta. Tämä on aivan tuore pukki. Ei. Tää vaan alkaa nyt mennä liian pitkälle. Se on ihan Tatua ja Patua pelkkää. Ne on keksinyt kuulemma joku mitä ihme karvakonetta ja piipertä. Ja Kiasman taideteoksetkin on nyt heidän jotain supersankarihahmoja. Niin, mun mielestä sanotaan silleen, että Hei, tää äiti! leikki loppuu nyt tähän näin. Isi, mä haluan samanlaiset vaaleanpunaiset silmälasit, mitkä sillä toisella tontulla oli. No, mun mielestä mielikuvitusystävät on kivoja tiettyyn pisteeseen saakka, mutta nyt Veeran täytyy nyt tajuta, että heitä ei ole. Ei kerrota ihan vielä.
No miksei muko? No kun Veeralla voi olla vähän muuta. Muutakin pettymyksiä tässä nyt tulossa. Mitä? No kun mulla kävi sellainen moka sen joulupukipiparin kanssa. Yritin sitä niinku korjata, mutta ei se... Ei oo totta. No kyllä se on totta. Noniin. No se on taas hävinnyt jonnekin. Mä soitan sulle kohta. Seis! Varopatu, agentti. Kuka? Tuo. No niin. Eipäs viedä sitä pukkia nyt minnekään. Ei, tämä on meidän. Me näimme sen ensin. Kädet irti kärrystä heti. Päästä itse irti, paha agentti. Saat etsiä oman pukin. Tämä on lahja Veeralle. Lahja. Niin. Me aiomme ripustaa siihen lasipalloon. Valosarjan. Latva-tähden. Tortun ja Rosollin. Te olette aikeissa joulupukin koristella. Me kunnioitamme perinteitä. Joo. Se on, kuulkaas hyvät herrat, semmonen homma, että eihän joulupukkeja koristella. Joulupukki on se, joka jakaa lahjoja. Se, mikä koristellaan, se on joulukuusi. Hei! Tuolla. Hetkinen. Tästä kuusestahan puuttuu vielä kaikki koristeet. Totta. Meidän täytyy ostaa ne. Hyvät asiakkaat, Pesta Wunder. Tavaratalo menee nyt sitten tosiaan kiinni, eli kannattaa viimeistään lähteä siirtyä sinne ulko-oville päin. Ja muistuttaisin, että huomenna Linnanmäellä kootaan Suomen suurin piparitalo, niin että tervetuloa sitten sinne. Ja hyvät elokuvan katsojat, Pesta Piiutittere, jos ihmettelette, että ääni ja jutut kuulostaa tutulta, niin kyllä. Tää on ihan se sama kaveri, kun aiemmin siellä asemalla kuuluttelin. Kuulitko? Tavaratalo suljetaan. Nyt on kiire. Otetaan hissi. Hei. Zufe. Onneksi tänne mahtuu. Swaggy, mihinkäs kerroksen te olette menossa? Me mennään alas. Mitäs sekoilua tämmönen tässä? Apua! Apua! Hätätilanne! Valot meni pois! Apua! Pimeää! Auttakaa! Matu! Elokuva meni rikki! Urpot. Tämä on sovituskoppi eikä hissi. No niin, get out. Se on englantia, tarkoittaa, että menkää ulos. Ei voi olla totta. Häiritseekö nämä teitä? No miltä näyttää? Ei tämmöistä ole. Tästä tulee reklamaatio. No niin. Nyt mulla alkaa mennä hermot teidän kanssa. Eihän tuonne saa mennä silloin, kun sillä toinen sovittaa. Kai te nyt sen ymmärrätte. Anteeksi, luulimme, että tuo on hissi. Kuulkaa. Mitä jos sovitaan nyt niin, että nämä shoppailut on nyt tehty? Tavaratalo suljetaan. Mutta meidän täytyy löytää vielä koristeet. Nyt on kiire. Missä portaat? Tuolla. Mennään. Automaattiset portaat. Kiihtyyköhän nämä? Pärjäthän sen kuusen kanssa, Tatu. Patu! Tatu! Patu! Tatu! Patu! Tatu! Meidän täytyy olla vastaisuudessa varovaisempia. Niin täytyy. Joo, hyvät asiakkaat, Pesta Wunder. Tavaratalo on nyt sitten tosiaan kiinni, että huomisiin, iseesi morse. Vaikka eipä tätä kukaan enää kuule. Soidut sammuu! No, miksei nämä liiku? Hop, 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 hop. Tatu, mitä? Tiedätkö mitä nyt tarvitaan? Mörkökarkotin! Moi!
Tavaratalo on jo suljettu. Mun on ihan pakko löytää mun ystävä. Kato, mä käyn ihan nopeasti. Ikävä kyllä se ei nyt käy. Siis ihan sika nopeasti. Tästä vaan näin. Ei. Hei, mörkökarkotin! Mikä? No mörkökarkotin, katso nyt! Katso nyt, etkö kuule, etkö äänestä voi päätellä, että se on mörkökarkotin? Katso! Katso, sä näet sen, niin... Kuuntele, ne on Tatu ja Patu. Joo, kuule. Mä en jaksa enää tällaista. Hyvää joulua. Ne on Tatu ja Patu. On. Veera! Siinähän sä oot. Et karkaa tolla enää ikinä. Mä olin hirveän huolissani. Sä et sit löytänyt Tikua ja Takua vai? Tatua ja Patua. Niin, anteeksi. No en, mut mä näin Stokkalla mörkökarkottimen välkettä. No niin just. Pääasia nyt, et sä löydyit kuitenkin. Voitko luvata mulle, että et tee tätä enää ikinä? Joo. Okei. No nyt me lähdetään kotiin. Moi! Hei. Kulta, nyt on tapahtunut jotain ihan hirveetä. Mä yritin sitä oikeasti korjata, mutta Kulta pieni, se on hirvittävää. Anteeksi. Ei se mitään. Tehdään aamulla uusi. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Tatu, mitä? Me olemme olleet tässä ennenkin. Se on totta. Me kierrämme kehää. On niin jano. On niin jano. On niin... Anna kuusellekin vähän. Mutta älä liikaa. Siinä on kaikki mitä meillä on jäljellä. Aavistustakaa, täältä pääsee pois. Mutta huomenna me löydämme Veeran. Vai mitä, Tatu? Tatu! Me emme saa nukahtaa nyt. Jatkakaa me matkaa.
Huomenta. Hyvää huomenta. Me hankimme tämän ystävällemme Veeralle lahjaksi, koska hän on ollut niin tuhma. Ei kun kiltti. Hän on ollut niin kiltti. Aivan. Se on tämä jouluströsseli, kun pistää pään ihan sekaisin. Se on joulustressi. Kylläpäs minä puhun nyt pehmoisia. Tiesittekö muuten, että öisin täällä ei liiku mikään? Mutta nyt meidän on löydettävä Veera. Näkemiin. Näkemiin. Ei näy jälkeäkään. Paitsi, että nyt näkyy. Häh? Tuolla. Tatu ja Patu. Sipuli 0,581 kg. 1,69 euro kautta... Tämä on jotain koodikieltä. Käännä se. Ein Zwiebel. 0,581 Ei saksaksi. Käännä se lappu toisinpäin. Nyt tämä on vieläkin hankalampaa. Raitiovaunu 1, Peltolantie 3, Käpylä. Veera. Sitten arvatkaa mitä. Tatu ja Patu voisi tehdä meille oman aamutoimiautomaatin. Siinä on 4 erilaista herätysvaihtoehtoa. Ekaksi voi ottaa kutitteluherätyksen, tärinäherätyksen tai vettenaamaa-herätyksen. Tästä voi ottaa nämä kaikki. 20 sekunnin arkiaamuherätys on aika paha. Uskallatteko te ottaa sen? Mä en ehkä uskalla. Eli mitä kulta? Ei mitään. Hieno tulee siitä piparista. Ykkönen ja Käpylä. Täsmää. Ja tuossa on vaunu. Kävipä meillä tuuri. Kaksi lippua Käpylään, kiitos. Hei, mitä te teette? 2 raitiovaunulippua Käpylään, kiitos. Onks tää joku piilokamera? Ei vaan tämä on raitiovaunu. No ei saletisti ole. Onko täällä kamera piilossa? Patu, ei meillä ole aikaa etsiä mitään kameraa. Meidän pitää päästä Veeran luo Käpylään. Ne on lastenvaunut. Mutta jos teillä olisi poralle tarvetta, niin tossa on pysäkki. Kuulkaa nyt, meillä ei ole tarvetta poralle eikä kameralle. Suokaa anteeksi, hän ei ymmärrä täkäläistä kieltä. Pora on tietenkin helsinkiläinen nimitys raitiovaunulle. Niinpä tietenkin, olinpa minä sväki. Pläägäät Sufe teille avusta. No moi. Eipä mitään. No moi. Eipä tässä mitään. No moi. Eipä tässä mitään. Svägi. Sufe. Pläägä. Jäbä. Morjentes. Smoido.
Okei, antaudun. Voitit taas. Miksi sä oot Lahtisten pihalla? Mä oon vähän luvannut katsoa päältä, kun ne on siellä Teneriffalla. Hoitaa lumihommat ja noin. Mulla on muuten uusi lumilinko, onko kertonut? Jep. 13 heppan lumiyöksi Wintermaster. Onko sulla kaikki hyvin? No ei kun Tatu ja Patu ei ole vieläkään tullut. Tatu ja Patu, ketäs ne on? Ne on mun ystäviä. Ja mä tiedän, että ne oli eilen Stokkaa, koska ne ihan selkeitä mörkökarkottimen välkät, vaikka kukaan ei mä uskokaan. Onks Tatulla ja Patulla mörkökarkotin? On. Ne on niillä aina mukana. No, sullahan on viksuja kavereita. Eihän sitä voi koskaan tietää, milloin tarvitaan mörkökarkotinta. Miten se muuten toimii, kerro vähän. No siinä on niinku semmoset valojutut. Ja sit se pitää kans meteliä. Ja sit voi käyttää valkospalia. Ai, vampyyrien varalta vai? No joo, mut se ei oo pakollinen. Joo, mun täytyy mennä jatkaa. Terve. Moikka! Mitä sä oot mieltä? Ei mä nyt oo mitään mieltä. Tuo on vaikea kysymys. Oo, mä joskus jostain mieltä. Mun mielestä me lopetetaan se leikki nyt. Me sanotaan Veeralle, että Tatua ja Patua ei oo ja eikä ole koskaan ollutkaan. Eikö se nyt ole vähän tylsää, kun sä kuitenkin itse selvästi uskoo, että ne on? No niin, mutta kun siinä se ongelma just onkin, että se on niin syvällä siinä leikissä. Sen käyttäytyy nykyään ihan oudosti. Karkailee ympäri kaupunkia. Mä en ainakaan juokse sen perässä enää yhtään mihinkään. Jotain ihme karvakonetta saa esittää etsivänsä siellä Mannerheimin ratsasta. No. Ai hei! Te ootte idiootteja. No? Veera! Tässä nyt. Mihin sä nyt oot menossa? Meillä on ruoka ihan kohta. Mä muutan Outolaan. Mä en kestä teitä enää. No hei, nyt et lähde yhtään mihinkään. Sä tiedät itekin, että Tatua ja Patua ei ole ihan sillä oikeesti olemassa. No onpas! No eipäs ole. No on! Ei ole, ja nyt me tehdään sillä lailla, että sä lopetat tämän leikin ihan kokonaan. Sä saat tehdä ton sun Linnanmäki-homman asiallisesti loppuun, ja nyt ole hyvä ja menet koristelemaan piparin. No! Eera! Mihin sä nyt meet? No mitä me nyt tehdään? Ollaankohan me väärällä kadulla? Ei, kyllä tämä on Peltolan tie. Ja tuossa on numero 3. Tämä on Veeran talo. Ai, täällä onkin jo ovi auki. Kuinka vieraanvaraista. Jouluisin on tapana jättää kaikki ovet auki. Ahaa. Ettei täällä vain ole menossa joulusiivottomuus. Eikö se ole se, kun joulusukat heitetään pitkin lattioita? Kyllä, ja joulukalsari. Onpa kiehtova perinne. Veera! Veera! Svägi! Lägä! Perillä ollaan. 2 joulupoikaa eteisessä. Saa tulla halaamaan. Huhuu, kuuleeko Veera? Meillä on sinulle joululahja. Onko täällä ketään? Tip tap. Tip tap. Tippe tippe. Tip tap. Ei Veera taida olla kotona. Kyllähän varmasti pian tulee. Ja sitten alkaa joulu. Ja me saamme tietää, mikä on Veeran yllätys. Onko mä koskaan kertonut sulle, että mullakin oli semmonen pieni ystävä, yksi puttilainen, kun mä olin 4? Haloo. 4. Sanoinko mä 4? Ei, kyllä mun on täytynyt olla enemmän. Mä olin varmaan 8. Puttilainen oli siitä hauska kaveri, että sillä ei ollut korvia. Sillä oli se... Nyt tulee Mirkku. Ei sinne voi mennä. No höpö. Nyt mulla on tasan tämän verran pinnaa jäljellä. Ja se tarkoittaa sitä, että nyt sä teet just niin kuin mä sanon. No en varmasti tee. Ole hyvä ja mene vaihtamaan ne lintsivaatteet. Mä lasken 3. 1. Lissu. Mä tein sen taas. Siinä on joku, kato, kun se tuuli siihen pamahtaa, se ovi niinku oikein imasee. Se on lukossa. Voi Jessus sun kanssa. No, mihkäs teet? No niin. Mitäs nyt tehdään?
Kuka meidät täältä nyt tulos päästää? Martti! Mulla ei puhelinta, soita sä Martille. No eipä ole puhelinta mullakaan. Tästähän pääsee ulos. No kun ei toi nyt ole sellainen ikkuna, jonka saa auki. No, kyllä me jotain keksitään. Te näin. Voi kulta. Hei, sulle pitää saada jotain lämmintä. Lämmintä. Jes. Täällä on Elsa-tädin vanhoja vaatteita. Kuulepas. Otamme täältä sulle. Mä otan itse ensin tämän. Tässä voi, tää oli Elsalla, kun mulla oli rippijuhlat. Nyt tää lähtee. Laita päälle. Hemmetti. Hei, anna minä. No niin. Otetaan tästä, kato tämmönen. Noniin. Me emme saa hermostua. Veera tulee varmaan ihan pian. Totta, mutta miten me saamme ajan kulumaan? Eikös jouluisin kuulu koristella koti joulukuntoon? Kyllä, ja tehdä jouluvalmistelut. Täällä ei ole tehty vielä mitään. Ruvetaanko koristelemaan? Ruvetaan. Ajattele, miten Veera ilahtuu. Kun koko talo on koristeltu. Mikä upea yllätys! Minä paistan hyasintit ja joulutähden. Minä poltan joulukynttilää molemmista päistä. Näin saamme maksimaalisen joulutunnelman. Minä korostan jouluvaloilla sisustuksen tunnelmallisia yksityiskohtia. Minä varaan joululahjoja varten riittävästi laskutilaa. Minä etsin joulukoristeita pakastimesta. Minä kiinnitin kuusen jalkaan. Ja minä koristelen sen. Minä pesen hampaat glögille ja laitan kanelia kainaloon. Minä kytken kaapelit, jotta saadaan tarpeeksi säihkettä. Tulipa hämärää. Ei se mitään. Jouluna kuuluukin olla hämärää. Ihana tunnelma. Missä palaa? Joulupukki-pipari. Apua! Pipari palaa! Mä mahun täältä! Seis! Sä putoo! Veera! Eikö putoa? Mä hain apua. Etkä Veera! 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 Yes! Se meni. Mikä tuo on? Joulukellojen ääni. Kaunista. Mitä se tarkoittaa? Saako nyt lahjoja? Saa. Katso. Onko tuo aito pääsiäisnoita? Kyllä se on oikea pääsiäisnoita. Pääsiäisnoidat tulevat jouluna savupiipusta talon sisään ja syövät yöllä salaa kaikki jouluruuat. Ja sitten ne tulevat ikkunasta ulos, koska eivät enää mahdu savupiippuun. Nyt me saamme nähdä kaiken omiin silmiin. Huikeaa. Nyt ei tarvita enää muuta kuin kranssi päähän ja lahja suuhun. Au! Oh. Oi miten perinteisen näköistä. Joulu on taas, lattiat täynnä puuroa. Joulu on taas, lattiat täynnä puuroa. Mikä? Pipari palaa uudissa ja mun vanhemmat on lukkojen takana. Mitä? Ja onko sulla meidän talon varavain? Avain on. No tule! Tullaan! Odotas täällä.
Nyt voit tulla. Okei. Oliko se niin, että Mirkku ja Lissu on jumissa tuolla ullakolla? Joo. Voisiko ne jäädä sinne? Ullakolle? Niin ainakin vähäksi aikaa. Onks teillä riitaa? No kun niitä ei kiinnosta mikään muu kuin Lintsi ja Piparitalo. Eikä ne edes usko, että Tatu ja Patu on olemassa. Aikuiset on joskus vähän outoja. Ai joskus. No melkein aina tosi outoja. Tiedätkö, kun aikuisten mielestä lapset on kanssa joskus vähän outoja. Okei. Mutta ei se silti merkitse, etteikö tykättäisi tai välitettäisi. Pitäisköhän sun mennä päästään sieltä ullakolta? Varmaan. No niin. Sitä paitsi ne sun kaverit saattaa tulla sinne Linnanmäelle. Niin paitsi, että ei ne tiedä siitä, kun sen piti olla yllätys. Kulta, onko sun kaikki kunnossa? Joo, ootteko te? Yes, joo ollaan. No, sit lähdetään Lintsille. Se Pipari. Herra Jumala. Ei. No, tällä mennään nyt. Tonttu! Punainen lakki ja kurkistelee ikkunoista sisään. Olet oikeassa, kyllä se on joulutonttu. Tonttu on joulupukin virallinen apulainen, jonka tehtävä on tarkkailla, ovatko ihmiset olleet kilttejä. Onneksi me ollaan oltu tosi kilttejä. Mitä? No se ei kyllä ollut kovin kilttiä. Tatu, mitä me nyt teemme? Hattu pitää palauttaa. Ole hyvä. Sinä saat palauttaa sen. Sinähän se voit palauttaa itse. En minä uskalla. Palauta sinä. Ei kun sinä. Kun sinä. Sinä tässä. Sinä. Terve, Kari. Mites Teneriffa? Miten on kelit? No mä oon justiin itse asiassa teillä. Kaikki tuntuu olevan ihan hyvin. Joku sulake vaan vissiin mennyt. Kari, mun pitää nyt lopettaa. Mä soitan sulle kohta uudestaan. Iltaa, arvon tonttu.
olen Martti. Arvon Martti Tonttu, ei ollut tarkoitus olla ilkeä. Se oli vahinko. Hän on hyvin pahoillaan. Anteeksi. Ootteko te Tatu ja Patu? Kyllä. Te olette ihan väärässä paikassa. Tää on Lahtisten koti. Veera asuu tuossa naapurissa. Se on odottanut teitä koko päivän. Missä Veera on nyt? Se on siellä Linnanmäellä. Linnanmäellä? Siellä tehdään Suomen suurin piparkakkutalo. Onko Veera mukana siinä? Veeralla on siinä kunniatehtävä. Saa asettaa sen viimeisen palan. Tiedätkö mitä, Patu? Mitä? Se on tietenkin se Veeran yllätys! Ja nyt se jää meiltä näkemättä! Kauhea sekaannus! Lahtisten koti! Veeran koti! Kari! Mirkku ja Lissu! Teneriffa! Tämä on hirveitä ikinä! Reis! Voidaan vielä ehtiä. Vamos! Ja nyt, hyvät ystävät, bästa vänner, nyt on vuorossa pala numero 92, 92. Ja se onkin tällainen tyylikäs kahden pihakuusen muodostama asetelma. Ja tämän palan On se kyllä tosi iso. Niin on. Jännä on, että se on ainoa asukas. Ei tuolla ketään muuta kuin toi meidän pukki vaan. Ei sillä sit niin väliä ole, että minkälainen se on, jos se on yksinään siellä asuu. Hyvä se on. Eiks niin? Se on sellainen pukki. Taidettiin justiin ehtiä. Svägi! Sufe! Joo! No niin, ja nyt alkaakin, kuulkaa, loppusuora häämöttää. Suomen suurin piparkakkutalo on viittävaille valmis. Veera! Hei, väärä suunta! Tatu, Patu, väärä suunta! Tatu, Patu, hei! Meidän piparit on leivottu. No joo, mut kohta on meidän pariksi vuodeksi. Veera! Veera! Ja. Tatu ja Patu on täällä. Ei, mitä sä nyt höpiset, hei? Missä? Täällä, Linnanmäellä. Ei. Mutta ne eksy toisistaan. Eikä, siis kun se on kaikkein pahinta, jos ne eksyy toisistaan. Nyt on pakko mennä. Kun me viedään tää pipari nyt tonne. Ei kun nyt on pakko mennä. Veera, Martti, tee nyt jotain. Pakko mennä. Ei. Mä menen tänne. Lissu! No mitä, kuulit itse mitä sanottiin? Se on pahinta, jos ne eksyy toisistaan. Lissu. No, Ei. muutkin sai mennä. Ole hyvä. Hetken vaan. Herra Jumala, kaikki tullut hulluiksi. Tuolla! Hei! Ei ollutkaan. No niin. Tatu ja Patu! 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 Anteeksi,
Arvon rouva, oletteko nähnyt veljeni Patua? Kiitos. Tatu! Hyvää joulua. Anteeksi, oletteko sattumoisen nähneet veljeni Tatua? Tatu! Talossa on 100 palaa, niin siitä fiksu koululainen jo osaakin laskea, montako vielä puuttuu. Itse en uskalla lähteä arvaamaan, siitä on sen verran aikaa, kun olen Vatikan tunnilla istunut. Mutta sen osaan minäkin päätellä, että vihon viimeisiä viedään. Ja tämä pala on sitten sisarellista yhteistyötä. Selina ja Herkko tulevat molemmat Meilahden yläasteelta ja he ovat tehneet yhden tämän pipparitalon ovista. Tai oikeastaan sehän on portti, kun ei meidän talokaan ole mikään tavallinen talo, vaan pikemminkin linna. Itse asuisin tollasessa mielelläni, varsinkin jos sattuisin olemaan piparkapuukon kokoinen. Ja hyvät ystävät, mesta Venner, jos äsken jännitti, niin nyt vasta jännittääkin. Pala numero 99, Nittiu Nie. Tarkkasilmäisimmät onkin jo huomanneet, että siellä vielä yksi meidän piparitalon torneista on ilman yläosaa. Alex Tikkurila ala-asteelta on sitä siellä jo asentamassa. Ja nyt Suomen suurin piparitalo on viimeistä vain valmis. Viimeinen pala puuttuu. Pala numero 100. Et hundra joulupukki pipara. Ja sen on meille valmistanut Veera Käpylän ala-asteelta. Missäs on Veera? Tässä. Jaha. Veera on tässä. Veeran ei kyllä pitäisi olla tässä, vaan eikö sun pitäisi olla tuolla? Siellä, missä se talo on ja pipari mukana. Nyt kuulkaa, hyvät katsojat, minä olen tosiaan se kaveri, joka on teille tässä pitkin tätä tarinaa kuuntellut. Mun pitää kyllä lainata tätä. Huomio, kuuleeko Tatu? Huomio, kuuleeko Patu? Annas Veera nyt se mikrofoni. Tää on hätätilanne. Huomio, kuuleeko Tatu? Huomio, kuuleeko Patu? Rauhoittukaa, keskittykää, hengittäkää rauhallisesti ja käyttäkää ihmismeripelastusliiviä. Toistan, käyttäkää ihmismeripelastusliiviä. Se oli hyvä kuulutus. Tiedän.
Sväki! Sufe! Tääkä! Äiti, saanko mä esitellä mun ystävät Tatu ja Patu? Sufe! Swaggy! Yes! Aivan. Nyt on meidän vuoro. Se pipari pitää viedä nyt. Tää on ihan kauhea. No se on ihan hirveä kyllä. Mutta maistuu hyvältä. Parta on liian pieni. Sille pitää tehdä jotakin. Loistava idea. No niin, Veera. Kaverit löytyy. Patu, tiedätkö mitä nyt tarvitaan? Karvan lisääjä! Onko Saturnuksen renkaissa ilmaa? Onko elämä totta, jollei sitä filmaa? Saako joulupukin kainaloa haistella ja hyasinttia paistella? Voiko lehmiä kylvää ja peltoja lypsää? Saako melonilla meloa, onko se kypsää? Voiko puuhun kiivetä korkokengissä ja silti säilyä hengissä? Se on outo, joka on aina ihmisiksi. On outo, jos ei koskaan kysy miksi. Voiko asfalttiin lätäköille kuoppia kaivaa? Entä suutuuko taikina, jos sitä vaivaa? Voiko nurmikon pinkiksi värjätä? Tai yöunitta pärjätä? Miksei ruokaa laiteta lautasen alle? Entä milloin saa lähteä maailmalle? Miksei pallomerissä mummot ui? Ja uidessa huuda hui! Se on outo, joka on aina ihmisiksi. On outo, jos ei koskaan kysy miksi. Tatu, miksi meillä on tällaiset mikrofonit? Ilmeisesti me olemme läänitysstudiossa. Missä läänitysstudiossa? Mitä se oikein on? Täällä tarkastetaan, olemmeko oikeassa läänissä. Olemmeko me? Kyllä! Se on outo, joka on aina ihmisiksi. On outo, jos ei koskaan kysy miksi. Se on outo, joka on aina ihmisiksi. On outo, jos ei koskaan kysy miksi. Niin, miksi? Hyvä kysymys.
hyvät elokuvan katsojat, Pesta Piiu-tittare. Tämä elokuva alkaa olla melko lailla loppu. Ja nyt kun noita nimiä tossa pyörii, niin kerronkin teille sen asian, että nämä elokuvathan lähetetään myös nykyään täältä Linnanmäen kuuluttamosta. Täältähän hoidetaan nykyään myös säätiedotukset, muotinäytökset, koiranäyttelyt ja lotto. Lopputekstit kestää vielä vajaan minuutin. Sitten on tämä pätkä loppu. Turvallista kotimatkaa kaikille. Minä pysyn täällä. Jaak Stannar här.